苏州酱鸭，野桀高升，五两把刷子都搬不动。野兽杯的下饭，贼香，太丰盛了吧！哇！哇！森林里面的送福小王子来了！你好，这是森林里面的小精灵吗？ 新年快乐！今年一大早起来哈，我们家就开始做新年装饰，再高一点，再高一点，再高一点，再高一点，耶！瞬间长高了。每年我们家里面都喜欢从森林里面采一些枯树枝，然后上面放在这个，就有点那种置换新芽的感觉。再把我们这个小龙挂在这里，过年哈，橘子要准备上，寓意大吉大利，准备花生，寓意好事会发生。2024，祝大家龙年行大运。 很好看呢，是不是啊？哇，我们家好有过年的氛围啊！Hello， 大家好，我是雨琦，大家看到这个视频的当天就是大年三十，雨琦家在这里祝大家飞虎要龙马精神，龙年好运，新的一年祝大家吃好玩好，身体好，新年快乐，万事如意，所有的幸福喜乐顺心。还要送给现在正在看视频的小伙伴们，非常非常感谢，在2023年整年大家对于我们一家、对于我们的视频的支持，每一个一键三连，每一个点赞。 深深的从心里感谢大家。今天呢是一个非常不一样的日子，因为我们一家会在北极圈庆祝新年。这个每到这个传统节日哈，我们家这个仪式感，我今年化身了这个雨贵妃。2024龙年的年夜饭哈，我们家也安排的异常的丰富，一共有18道菜，而且很多都是。 国宴菜，传统的九大碗儿，还有淮扬菜里面的狮子头，各种菜系我们都会包罗万象，囊括出我们中国美食的各大风采。欢迎露露也要来拜年了，说新年好，新年好，新年好呀，新年好呀，祝福大家新年好，新年好。四川人哈，这个过年里面耍不到的九大碗。 我的小朋友可以告诉我一下哈，这个九大碗到底是指的是哪九大碗呢？如果要下饭的话，我喜欢吃黑烧饼、甜烧饼，我可以吃一片儿。但是下面的九米饭我可以吃一碗。在猪皮上面，再给它淋点生抽和盐，猪皮朝下，给它炸至金黄。冰水里面泡起，然后加一些老抽，哪些地方会把这个动作叫做和一下？非常关键的食材就是我们宜宾的鸭菜，我这个五花肉上面，然后拿去这软糯化渣，先把这个红豆给它弄出来，一会儿给它加糖压。 才能做成红豆泥，拌在外面买的这个红豆上，我都觉得太甜了。自己做的话，这个甜度就刚刚合适。累死我了！喝完这个年夜饭，我都得瘦5斤。我在弄了一点点，你包子给一下子歘歘歘，再把整个差不多弄完了。红糖水哈浇在这儿，糯米饭我们就给它平平的铺在这上面，直接拍汁。盐烧白和甜烧白面上再撒上糖哈，它这个能吃几片。今天的这个酥肉炸的好好看哦，里面有大虾，还有我们的小章鱼。这个烧什锦给海鲜炖一下哈。 森林里面采的牛肝菌巨香，特别的提鲜。大家看那个是什么？我的宝贝，这个老腊肉哈，就是真的很配这个后面的。这两个我立时差不多一个星期吧。腊肉哈肯定是要烟熏的，我们又用上我们家这个传统手艺哈，小木屑撒在这上面，还要烧点血，因为怕它一会儿燃火了，不能用明火的。糟了糟了！哦呦呦呦，我的天哪！哎呀！ 早知道我就不烟熏了，大家能看到在哪儿吗？它已经黑到了。不水的，这哇，超级烟熏哎！虽然说看上去特别黑哈，但是闻起来不是烧糊的味道，那应该是成功了的。这个是什么豆子来着？反正在国内东北吃的比较多，是不是？做铁锅炖的是。自制腊肉一起煎烤，就刚取名叫做《那是一片青草地》，咕噜咕噜煮的红焖羊肉，祝大家2024红红火火。这软乎劲儿，哎呦我天哪！ 好好喝，这也太香了吧！东南的龙虾来哈，都是穿在这个碗里面，从这个地方给它掰开。
个粉丝给它放在下面。哇塞，金色传说呀，这个味道可以想象吗？大家炸好的狮子头，哎，慢慢炖煮上味，看这浓郁的汤汁特别的下饭。今天晚上哈，好吃到缩手指的辣炒梭子蟹，凉拌大使，他最会的就是凉白菜。上一桌刚是大的凉拌 restaurant。大家今年年夜饭上面准备的凉拌菜都是什么呢？准备了这么两大扇的排骨，刚吃来泡饭，那就是最香的。撒点白芝麻，话梅排骨就做好啦。抽调味，这边我开大火哈，把鱼香排骨给它收个汁儿。现在是不是看着特好吃的？大家才这两个上桌，哪个会更受欢迎？哦哟。卢卡比赞的姿势很像是要这个击毙你。用黄瓜来作画，我们来雕几个竹叶来做装扮。祝大家节节高升。看一下哈，炖了一个下午的酱鸭，淋点汤汁在上面更加浓郁。苏州酱鸭，今天的重磅食物叫什么？豌豉豆腐，淮扬菜的代表菜，国宴菜里面代表菜，最考验刀工的一道菜。刀子哥不能呼吸啊，但是大家可以呼吸。哎呦我天哪，包师傅是有两把刷子的哟。哇，还得切，还得切。现在用同样的刀法哈，要把它切于小于一毫米的细丝，轻轻的，轻轻的，轻轻的。哎呀，哎呀，你这怎么不好吃啊？不好意思，重来。这次是第二回尝试，大家先在线感觉一下哈，第一回、第二回哪回更好一些？姐，哇！大家觉得这算挑战成功了吗？还可以，真的还可以。哎，对噜噜噜啊，噜噜噜姐了，我们的对联掉了，太冷了，外面，今天外面有零下30度嘞。刚吃饱一碗毛的，他若开吧。OK。啊，我的天！哎呦！有你，你你你，知道吗？多喜欢呢！超好看的这个，这个超好看。都是喜欢那个呢，也想给那五十五十要用的手臂把布来能给。嗯，真好看，那你的这个蓝色的。那你今年是什么年？那你今年是什么年？那你今年是什么年？那你今年是什么年？那你今年是什么年？那你今年是什么年？那个坏家也比他家那个那一年是他那个没那个巴拉海的那个给狗肉巴拉没呢。哎呦他们给说比他不难呢，都是灯了呀，哦，好看吧？嗯，看到。对，来的是绿色的。旁边的是那些绿色的，来的那就是盖的。那你够啊，三点几个。哈哈哈哈哈。现在在给你们说，为了比他们。为了比他们。为了比他们。为了比他们。为了比他们。为了比他们。为了比他isoissa laakeissa tiloissa ja katsoin, että miten täällä asiat menee. Täällä oli vielä tämä. On se menee se päälle. Wow, joo, niin. No nyt se alkaa olemaan. Mulla on ainakin kangasta päällä, jos ei muuta. Tämä tyyli on niin kuin eläinen kuin muun ja myös eläinen kuin mitä me aikaisemmin kokeili kaikki. Ei sillä ole kung-fu-elokuvassa. On. Ja se on semmoista osa tosi hyvää kung-fukin. Me tullaan täältä Suomeen. Se on 70,000. Onko sitä? Siellä yhtäkkiä porukka sitten tuleekin tervehtimään ja tunteen meitä. Niin. Aika jotenkin ihmeellistä. Joo. Senkuussa vanhempi. Onko se temppeli siellä vai? Niin. Vaikka mä en ollut siellä, niin se oli tosi nättiä, että siellä oli siinä joku paikka, joku tila, minne ne sai sytyttää kynttilä ja ne nimenomaan oli, että ne muistii. Niin sai niitä vinkkejä sieltä, että se on vesvesa.
大伯从中国给他带回来的礼物，倒像没得跟瓦隆一起。男的还是有用的。嫂说他来开。哦，又是的，真是不古道的，蒂娜斯的。嗯，这是侄子的新衣服，我们在国内买的，大家之后就看到了哈。哇，三八线的吧？啊，哇！哇，还上了杂志的耶！超级好看的，Joo, se vihreä se on. Tuntuuko sä väsytä nyt? Ei, mutta tiedätkö mitä? Mitä? Tästä lähtien mulla lauantaina 7 aamulla treeni. Sä jylätä herätä 3 iltapäivistä, sä pystytä herätä. Sä tykät sitä. Joo, se on sinkki, kui tsyhän itse. Tää on olympiatasolle pääsee eteenpäin, niin tästä lähtien mulla joka viikko treeni. Olympiak? Joo, mä käydään punteenosta ja hakkaamassa joka päivä. Joku päivä mä voin nähdä sua se Olympic 哇哦，小包子刚才不舒服，那个衣服弄脏了，没关系，穿这个也很好看的，是不是？我想背了黑布到了哈，准备的超级粉红色的少女心。这次太气的。实在是的，对，之后大家就能看到了。好漂亮，你看里面还有灯的。鸡蛋上面稍微给它煎出这种金黄。湖南菜嘛，怎么能少了辣椒？新钱袋，祝大家2024财源滚滚，虾都花就放出了一种花的感觉，祝大家红红火火。每一个粉丝现在已经相当相当入味了。蚂蚁上树，我们来处理一下这个鱼，特别的挨糖挨糖的。哇，这个肉很不好切，它的皮好厚啊，手机问题吗？我这个眼见不动，牙口又看不塌的，热油淋在这边的这个鱼肉面上，暴跳不跳的这个鱼哈。mutta ei se varmaan sitä kuitenkaan, mutta ei kuin kasvis. Tofu. Tofu? Joo. Mä sanon mun Hui Zhou Zhan Shui, ha. Zai xiang. Tämä tai tuo, tai kong sen la ba. Tämä tai tuo, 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 Joo, äsken viisissä tuli enemmän kuin 18. Jälkeen vielä sinne tasolla. Eikö se ole ennen se 10? Vaan mä tiedän, että se ei tykkää ottaa videoita, mutta ota vielä valokuvaa näin. Niin kato. Jena on vaatikusti. Tämä on hummeria kyllä. Joo, 2. Tuolta päin saisi paremmin nostaa. Tuolla oli tuota tofu. Ei tofu, se voi aloittaa ensin. Chin dan mao, me sen从那个开始吃. Tämä on yksi jäänyt tänne. Joo, joo. Tai vahvoja. Se pitää joskus kävi siellä. Tosi kevät meli. Se kohdalla on aika hauska. Se on hyvin kevyt. Siellä on pelkää tofu ja sitä salati. Ja vähän valkopipulia suolaa. Pari tutunnetta. Täällä oli piilotettu. Katso mikä se on. Onko uisia? Tofu. Se on siipun. Tämä olisi joka vuonna mä tehän tämä. Tämä oli Sichuan tyylinen. Täysi kympi. Joo, se on 10 eläintä. Sä muistaa. Joo, mun iso mummo joka vuonna tehän tuo. Täyttä嗯，看起来意思是喜欢吃铁烧饼，卢卡就是吃虾小能手，最喜欢吃虾了。你闺蜜的虾，你给我恩是买的白吧，没得第二是又回来的阿多的。有想不给啊？有，不能巴布打呢，没一点得对。也是等阿哈奥利是这打马的是，也是等办的未来来到苏格里。Tällainen versio tuli semmoinen. Ei just, joo. Joonas on kävi Sichuanissa.
tunnistan näitä. Se on se lasu. Se on se pitää. Siintaa, tässä on alkoholiton siintaa. Joo, joo. Justus. Niin sä alkoholitonsa pystyt. Niin tää oli se lakritsi. Lakritsi, lakritsi, joo, tää oli se lakritsi. 上次我买了这个花雕酒，我说拿来做饭的，不到一天没了。姑姑婆他们拿平时喝给喝完了都。露露，你要吃哪个？你们要做饭不？好吃，好吃，蛮干。好干净。其实各位比不得，新年快乐，新年快乐！我拉他卖酒去，他那个在下面，你别他妈的拉他去过去。不会吧？你还想什么呀？啊呀！这是多吃的，但他们一天没吃的。你不要那个时候吃的饭，你是得过节。不舒服今天，我又想闹得厉害。Joo. Pitäisikö minä liitä taas? Ai niin, tuo on ihan. Tuo on hyvä, tuo dippi siinä. Tosi hyvä. Tykkää. Joo, on hyvä. Minä olen tiedossa, jos sä pystyt antamaan mulle se, mitä kummeli. Tuo panko on tosi hyvä. Me tykkään, se on semmoinen aika raikas. Joo, joo. Mäkin tykkään siitä. Aika paljon tuhtempaa, niin tämä hummeri on ravu. On, joo. Joo. Mä jäkkis mullekin niitä vähän sitä hummeria. Mä ihre papua. Mitä tuo on? Jokirapu. Joonas ne pyysi jokirapu. Se oli vähän iso. Annakko sitä kierrosta? Tämä on ihan hyvä. No tipataan sitten chiliä. Pumpattu. Kivistä lihaa tuossa hummerissa. Aika tukki. Hyvä. Reikas. Pampu. Mä luulen se palaa siellä. Aina sieltä tulee. Sieltä tulee varsinkin pakkasella, niin sä kato höyryä osa. No joo. Niin on höyry. Enemmän kuitenkin tosta. On se suolastako? Joo. No tää on syy tosi hyvä. Joo, se tää oli tosi hyvä. Se tykän siitä. Tää on kova työ, pitää maistaa kaikkiaan. Varovasti ottaa. Meidän pitää tulla hyvä, kun me on tällä puolella. Muuten tulee. Joo. Täällä on näitä lasten juttuja vissiin tämä. Testataan lasten kuvaukia. Tää on chiliä. Se nähdään niin kuin lasten. Onko se kananmuna? Joo, kananmuna. Money egg. Syötä tämä, saadaan vaikka. Money egg. Kyllä, joo. Mikä tämä oikein tämä tahmariisi oli? Se on se makea. Se on niin kuin makea versio. Joo, tämä tahmariisi on aika nami. Justuksellakin alkoholiton olut. Hän sanoo, että ei maistu olua tämän kanssa. Joo, mitä sä tiedät, mikä on olut makua? Siinä nyt vähän olut. Onko? Mistä sä tiedät? Ei. Joo, lakritsi. Se on se. Se tuli se maku. On enemmän suklaalle, mitä lakritsa. Oho, nyt tuli suklaa. Kaikki laista helkua. Siis tuo on tosi hyvä tuo pampu. Mä oon niitä syönyt, mä vielä palaan sinne päähän. Jännä tykäntää, mäkin tykäntää pampusta. Joo, tämä on kyllä minun mikä semmonen lemppari. Tuntuu, että tätä voi syödä. Tässä jatkuvasti. Puukolla piti leikata, niin se niin tuli heti sen pystyt, niin. Puuhastaa. Se on siinä tosi lekkäri. Se on kyllä hyvä tää raikas. Näissä karhussa on melasta pampua. Oi, sieltä on jäänyt paitsi. Tämä on hyvä. Rapunainen, että se on niinku minun horoskootti. Siis meillä on monta kaksosta. Tuo on kaksonen, tuo Jaakko, Joonas, sitten on Julita ja Julius on kaksosia. Justus on suunnilta ja se sinne on tuo. Kiinalaisen horoskooppeihin näin, niin minä olen tiikeri. Jutsi on tiikeri. Joo. Yes, very good. Mikä vuosi nyt alkaa Kiinan? Lohikärme. Joo, lohikärme. Julius oli possu. Julita oli minun mielestä apina. Mikä se siellä? Koira. Koira, se oli apina. Hälkää se, se on kova. Se on semmoinen tosi ahkeva. Koira, joo. Mulla on minun tiikeri. Sitten on possu, kukko, härkä ja koira. Mie syö näkkaan. Sinä Joonas on, onko se 24 vuotta vähempi kuin noin? Ota vielä enemmän. Apina. Minun mielestä hyvin tämä apina, ei Marittakin ole samaa mieltä. Just se apina. Niin, Marittakin apina. Se oli keitetty se naudanliha. Joo. Niin se ei ole semmoinen.
That is a protein. It does use to solve that in the mandu. Monica的肚子了。 Monica的 肚子, 你又打架。 Monica 咋突然来了？ 咋个都不跟我说一声？哎呦喂！ 嘿，这 Monica 咋还说不打鱼哦？哈哈哈哈哈哈！好傻！哈哈哈哈哈哈！又是多傻哟！到时候想要借回家练。哇塞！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 哇
了，太棒了。那上那那锅底有烧了，化了又得了。Ecco, ecco, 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 ecco,新年快乐！新年快乐！哎呦，刘谁又很想把那个葫芦丝也带走了。喂喂，大年真的太开心了！在最后哈，雨琦一家祝大家龙年行大运啦！下期我们继续更新我们的中国行系列。如果大家喜欢我们的视频的话，关注我的频道。我们在下支视频再见啦！拜拜。这个是把葫芦打碎啥了？不行弄了吗？刘若刚，四川一分。